Vittu, mä vihaan sua loppuikäni. Sais kaljaa juu ja pitkä tukka ja pitkä ressi, mutta kun ei. Me tuli tänne nyt käymään, sit juotiin viinat ja sit me jätkin lapas. Nimenomaan. Ei mitään, katsotaan mitä tästä nyt kehitellään, kun sä näistä kaattuu. Ja aloitan asiaa myöhemmin, mä vittu niillä ei ole.